tuolta tätä veiling. Father, now at this moment, I ask you, my Lord, in the mighty name of Jesus, Padre, ahora en este momento, yo te pido, Señor, en el poderoso nombre de Jesús, to raise and stretch your long outstretched arm, que levantes y estires tus largos brazos extendidos. Father, touch the crippled legs, Padre, toca las piernas lisiadas. touch with maximum power, Toca con poder máximo. strengthen their legs. Fortalece sus piernas. Father, those cripples that are even asleep, Padre, incluso aquellos lisiados que están durmiendo. strengthen their legs and wake them up. Fortalece sus piernas y despiértalos. Regardless of which country, No importando qué país. Lord, touch their legs that they may get up, they may feel strength has come. Señor, toca sus piernas que se puedan levantar, que puedan sentir la fuerza regresar And walk for the sake of the glory of Christ Jesus the Messiah. y que caminen por causa de la gloria de Cristo Jesús el Mesías. Now I lift up my left prophetic arm towards the Lord in heaven, Ahora yo levanto mi brazo izquierdo profético hacia el Señor en el cielo and decree that let the cripples now rise up and walk as I lift up this hand right now. y decreto que los lisiados ahora puedan levantarse y caminar cuando levanto esta mano ahora mismo. No, se oli lauantai-ilta ja mä olin 10 maissa menossa nukkumaan ja avasin sitten tämän radiolähetyksen, jossa tämä Jumalan profeetta julisti parantumista ja hän rukoili sille ihmisten puolesta ja siellä erikoisesti kävi tämä, että Herra koskettaa niitä, jotka eivät kävele. Soittaa mulle, että tiedätkö sinä äiti, että Eemi on ottanut 7 askelta. Mä sanon kunnia Herralle. Amen. Ja iloitsin siinä ja riemu täyttyi sydämen, että Jeesus, sä olet kuullut rukoukset ja vastannut ja aloin ylistää Herraa. Mä varmaan itkin täällä kotona ja ylistin vain Herraa, että Herra, sä oot ihmeellinen vapahtaja ja parantumista ja Jumalan käsi ylti Suomeen saakka pienen pojan, Eemi-pojan elämään ja todella ihmeellinen vapahtaja ja haluan kiittää Herran väkevää profeettaa kaikesta siitä, mitä hän tekee maailmalla. Hän saa olla Jumalan lähettiläänä ja kiittää häntä kaikesta sydämestäni tästä rukouksesta ja olen kiitollinen. Ja Eemi-poika oli sillä tavalla täysin autettava lapsi kaikessa ja Eemi ei kävellyt. Joo. Kävely ei vaan ole lähtenyt sujumaan. No niin, nyt on 4 päivää kulunut Eemin parantumisesta, niin mitä Eemille kuuluu tänä päivänä? Eemille kuuluu erittäin hyvää. Äitinsä sanoi juuri, kun tuossa kävin hänen luonaan, niin sanoi, että Eemille on tullut ruokahalut, hän syö enempi. Energia palaa. Energia palaa, Joo. Ja minkä mä laitoin tänään merkille, mitä en ole koskaan ennen tehnyt. Hän menee oven kahvasta ottamaan kiinni, avaa oven. Äitinsä sanoi, että ulko-ovi pitää lukossa, koska ei ne karkaa ulos. Eli Herra on siunannut tätä lasta senkin jälkeen, että nähdään vaan, että koko aika lisää tulee. Tule! Jeesus, Jeesus! Jeesus, Jeesus! Maria Oi, hyvä. ¡Wow! Tuolta tätä veiling.
Now I lift up my left prophetic arm towards the Lord in heaven. Ahora yo levanto mi brazo izquierdo profético hacia el Señor en el cielo And decree that let the cripples now rise up and walk as I lift up this hand right now. y decreto que los lisiados ahora puedan levantarse y caminar cuando levanto esta mano ahora mismo.